sota. Sukupolvien välillä on sota. Poikien ja isien, äitien ja tyttöjen. Arvojen välillä on sota. Konservatiivien ja liberaalien. Meidän pohjimmiltaan nyt on menossa hyökkäys miehenä ja naisena olemista vastaan. Mitä nää Ritola teet, että se hyökkäys ei onnistu? Ulostatko nää itseäs? Ootko nää lammas vai ootko nää mies? Vai ootko nää